SM-liigan ja Jääkiekkoliiton eilen ilmoittama uusi lisenssijärjestelmä närkästyttää osaa mestiseuroista. Uutta järjestelmää suunnittelemassa ollut päättäjä kertoi Yle Urheilulle, ettei hänen mielestään ole hyvä asia valita Jokerien korvaajaa liigaan ennen Mestiksen mestaruuden ratkeamista. Osa seuroista pitää varmana, että ensi kauden liigapaikka on jo päätetty antaa Vaasan Sportille. Nyt on jo paljon julkisuudessa uutisoitu, että liigapaikka olisi jo etukäteen päätetty Vaasan Sportille. Minkälaisia tuntemuksia tämä herättää? Pahoinvoimia oksettaa, mutta toivotaan, että ei ole näin. Miten mieltä te olette siitä, onko liigapaikka jo päätetty etukäteen? Kyllä se on todennäköisesti päätetty. Onko tämä yleisön pettämistä? No kyllä aina semmoisia kaikuja täällä on nyt eilen illasta asti kuullut. Miten mieltä olette tästä systeemistä, että päätetään jo ennen kuin Mestiksen mestaruus on ratkennut, niin päätetään se, että kuka nousee? Siinä ei minun mielestäni ole urheilullisesti mitään järkeä. Kyllähän se rapauttaa tätä kilpailuhenkeä koko jääkiekon saralla. En periaatteessa sitä pidä hyvänä, mutta tässä tilanteessa ja itse mukana neuvotteluissa olen, niin ymmärrän myöskin tätä ratkaisua. Olen urheilullisen menestyksen ja sen Mestiksen mestaruuden arvostamisen kannalla. Vaasan Sportin toiminnanjohtaja Jyrki Niemi puolestaan paljastaa, että mestisjoukkueita on jo laitettu järjestykseen. On siellä varmaan, niin kuin, jos johonkin järjestykseen laitettu mestisseuroja, että kuka on mahdollinen nousi ja kuka ei. Mutta siinä rankingissa niin me ollaan päästy niiden joukkoon, jotka ollaan hyväksymässä tuohon, mutta ei se meidän puolesta on vielä mitään päätetty. Mestiksen mestari voi anoa liigapaikkaa kaudelle 2015-2016. Jos finaalissa on jo alkuvuodesta ensi kaudelle liigaan valittu, Tuton toimitusjohtaja Timo Kinnunen pitää mahdollisena sopuilua. Kaikki on mahdollista. Kyllähän tämmöinen niin kuin järjestely niin on kilpaurheilun raiskaamista.